Hello, women's sports enthusiasts, and welcome to the WA Sports Channel. Today, we're heading to Espoo, Finland, for the Kalevan Kisat 2025. In this video, we'll take you through the highlights of the women's 100-meter hurdles, where Finland's top hurdlers go head-to-head in a battle for the championship title. Get ready to witness speed, power, and determination at its finest, as the Kalevan Kisat 2025 delivers another unforgettable night of athletics here in Espoo. Before we head to the final, let's take a quick look at how the two big favorites, Lotta Harala and Nooralotta Naziri, booked their spots in the championship race. Ja näin startti takana ensimmäisellä aidalla ja Harala juoksee hyvin, johtaa juoksua niin kuin pitääkin. Vela Heikkonen kolmantena hieman takana tuota suoraa paikkaa ja Harala juoksee voittajana 12.75 ja tää on kaiken lisäksi vielä sallituissa. In Heat 3, Lotta Harala delivered a composed yet powerful run, controlling the race from start to finish and crossing the line first with 12.74 seconds, securing her lane in the final. Eikä MM-raja jää tälläkään kertaa kuin sadasosan päähän. Joo, se alkaa aloittaa varmasti vähän tuskastuttamaan, eli hän MM-rajaa jahtaa ja sen takia varmasti halusi vetää tämän loppuun asti täysillä. Ja sai vielä sallitut tuulet, että olisi tuossa suonut sen yhden In Heat 1, Nooralotta Naziri showed her trademark explosive start and smooth hurdle technique, dominating her race and taking a clear victory with 12.93 seconds to set up a showdown in the final. Hurskella 12 sadasosaa parempi, mutta niukin naukin alle 13 hurske tällä kaudella. Ensimmäinen erä on käynnissä, Naziri, Hurske, nämä kaksi erottuvat välittömästi muista. Niskala juoksee hyvin keskeltä, myös on kolmantena ja haastaa, no ei pysty siihen kyllä, juoksee 12.94 ja nyt näytti olevan myötäistä noin metrin verran selän takana. Nazirille 12.93 tämän ensimmäisen erän voitto ja tämä tarkoittaa suoraa loppukilpailupaikkaa. Hurske 13.14 merkittävästi perässä, mutta varmuudella hänkin loppukilpailussa ja Niskala hän joutuu sitten aikoja ynnäilemään myöhemmin 13.36 ajalla ja Riali hänkin saa vielä aikaa. We are now ready for the women's 100 meters hurdles final at Kalevan Kisat 2025 in Espoo. The tension in the stadium is electric as Finland's top hurdlers take their final steps toward the starting line, adjusting blocks, focusing intently, ready for one explosive dash over 10 hurdles. Keskittyneen oloisena 33-vuotias Tampereen Pyrinön juoksija valmistautuu tähän kilpailuun. Tämä on poikkeuksellinen kisa tässä Kalevan kisassa siinä mielessä, että tasainen voittaja mitaliehdokkaita on. Aika hienolla mallillaan ja silloin se on tommoista helpon näköistä ja hymyilyttääkin vielä. Here are the elite hurdlers lined up for tonight's championship final in Espoo. In lane 8, Essi Niskala. Young and improving, she recorded a personal best to reach this final. In lane 7, Rietta Hurska, a consistent top performer in Finland's hurdles scene. In lane 6, Vilma Maki, a rising talent showing steady progress through the season. In lane 5, Lotta Harala, coming off a powerful semifinal, she's one of the main favorites. In lane 4, Nooralotta Naziri, known for her lightning-fast start and flawless technique. In lane 3, Sara Keskitalo, 2025 Finnish indoor champion and Summer Universiade gold medalist, in great form. In lane 2, Essi Vema, strong and steady, increasingly competitive in national finals. In lane 1, Mila Heikkinen, another young contender, eager to gain experience in a fast field. Saara Keskitalo sanoi eilen, että on kuumottava tilanne ja sitä se varmasti on. Miten se ajatus pysyy siinä omassa juoksussa. Miten toi tärkeä ensimmäinen aita saadaan haltuun ja siitä juoksu imu päälle. Ja ennen kaikkea sitten siellä lopussa pitää olla huolellinen loppuun asti. Äärettömän mielenkiintoinen kilpailu alkuerien perusteella. Lotta Harala, Saara Keskitalo, kaksi kovinta suosikkia. The athletes are lined up at the starting blocks, poised and ready for the race to begin.
pysymään ja voiton näiltä suosikeilta viemään. Ja Hurske, ei häntäkään voi unohtaa rata 7. Tietää, miten mestaruuksia poimitaan tilastojen perusteella. Näin pika-aitojen finaali käytiin. Harala saa erinomaisen lähdön keskeltä, kuten Hurske aina, mutta Haralalle vaikuttaa hyvältä. Nesiri tulee kakkosena. Keskitalo on vielä takana. Nesiri siirtyy Haralan rinnalle, mutta Harala vielä edellä. Ja Tampereen Pyyrinen juoksija menee tämän kilpailun voittoon. Nesiri kakkonen, sitten Keskitalo. Ja juostaa kovaa! Juostaa kovaa! Ja tämä juokse Harala näkee. Nyt mennään 12.6 puolelle. Ja tuulettelee, jatkaa samalla vauhdilla kaaretta vielä eteenpäin. Suomen mestaruus. Nesiri pisti kyllä koville Haralan. Ja tässä nähdään 12.67, 200 päähän. What a phenomenal finish here at Leppävaara Stadium in Espoo. Lotta Harala claimed the title with a blazing 12.67 seconds, marking the fastest time of the year, a dominant season's best. Nuralotta Naziri pushed hard and crossed second with a personal best of 12.73 seconds, showing why she's Finland's top rival. Sara Keskitalo secured the bronze in 12.90 seconds, rounding out a podium full of fierce Finnish competition. The rest of the field put in solid efforts, with Essi Niskala also setting a personal best at 13.32 seconds. Congrats to all these incredible athletes for such an exhilarating and high-level final in Espoo. Ja huhu sentää, tää on ehdottomasti kaikkien aikojen kovin Kalevan kisafinaali, mitä tässä nähtiin. Kaikkien aikojen juoksu, näin se on nähtävä. 2 naista todellakin suora rajarikkiä Tokion MM-kisoihin. Lotta Harala kesti sen ennakkosuosikin paineen ja tekee huippusuorituksen oikeaan paikkaan. Kohta varmaan saadaan sieltä hidastuksiakin. Saara Keskitalon juoksu meni kyllä vaisuun lähtöön. Hän jäi eti takamatkalle. Tuli sen lopun kyllä puhtaasti ihan niin kuin siellä universiaadeissakin. Mutta nämä 2 kokenutta naista kaikkien niiden hurjien takaiskujen jälkeen, kun katsotaan, hieno lähtö molemmilla ja sitten lähdetään menemään tasajalkaa siinä. Nesiriltä erinomainen veto siinä Lotan rinnalla. Juoksuimu pysyy molemmilla erinomaisesti päällä. Paljon ei ole eroa. Puhtaat vedot. Viimeisellä ehkä Noora-Lotta vähän tahmeemmin alas aidalta, mutta on hieno kisa. Tässä nähdään, miten Saara Keskitalo on jo ykkösellä takamatkalla ja lähtee sieltä sitten ajamaan takaa. Tekee hänkin jo hyvän juoksun. Tekee Reetta Hurskekin hyvän juoksun. Koskaan aikaisemmin ei ole mitallistit kaikki mennyt alle 13. Nyt meni 4 juoksia alle 13 sekuntia. Huipennus vielä linjaa yli ja heti Harala näkee tuon voittoajan, että nyt on kymmenykset ja sadasosat oikean kymmenyksen puolella ja ennen kaikkea hän on Suomen nopein 100 metrin aitajuoksussa. Tässä nähdään tuo Saaran lähtö, että siinä heti lähdössä pikkusen jää takamatkalle. Kyllä siinä on 2 hienoa naista, sitkeitä naisia, vaikeiden vuosien jälkeen tämmöistä herkkua meille tarjoilevat. Saara Keskitalo tänään 3. ja pronssimitali. Hänkin nyt jo mitaleita useamman napsinut ja tämä on nyt 3. pronssi hänelle. Ja nyt Saara eilen sanoi, että kyllä tuo lähtötilanne vähän kuumottaa ja ehkä se pikkusen liikaa hänellä kuumotti. Vielä ei ollut valmis ottamaan mestaruutta, hänenkin päivä sen varmasti tulee. Ja Reetta Hurske suistettiin sieltä mitaleilta kokonaan ulkopuolelle. Ja tästä tulee paitsi mielenkiintoinen, olikin jos seurata tätä kisaa, niin miten kesä jatkuu ja ketkä lähtevät edustamaan meitä Tokion MM-kisoilla. Siinä Hurske, jolla oli tuo Kalevan kisojen ennätys 12.76, niin 2 juoksijaa juoksi nyt senkin ennätyksen alle. Naisten kuulan loppukilpailu. Viimeinen kierros. Vilma Kerälä tänään kilpailun 6. Don't forget to like, comment, share, and subscribe to WA Sports Channel. Thanks for watching.